Hyvää sunnuntai-aamupäivää teille kaikille. Olette sydämellisesti tervetulleita ja Jumala siunatkoon meitä kaikkia tänään täällä ja yhdessä olomme. Ja aloitamme tosiaan tämän yhteisen tilaisuuden yhteislaululla. 623. Me laulamme kirkkaudesta. Ja mun mielestäni tämä on niin kuin vähän vastavoimaa sille saarnalle, mitä me tänään tulemme kuulemaan. Jäänyt on synti ja puutteet, ja vaatteet valkaistu on. Ei häiritse aikojen puutteet, ja kuolo on tuntematon. Siellä ei kuolema, ei murhetta kyyneltä näy, kauas jäi. Sian riemuun käy. On rakkaus valtikan saanut, ja rauha on täydellinen. On tuska ja huokaus lannut, jäi kaiho ja itkeminen. Siellä ei kuolemaa. Kauas jäi synnin maa, kun morsian riemuun käy. Oi mestari, johtohon jäämme sun kätesi voimallisen. Siksi kunnes me ylhäällä näemme sielloisteesi taivaallisen. Siellä ei kuolema, ei murhetta kyyneltä näy. Kauas jäi synnin maa, kun morsian riemuun käy. Rukoillaan tähän alkuun. Jos jaksat, niin voit nousta seisomaan ja oikasta selkään. Rakas taivaallinen Isämme, kiitos, että saamme tänään yhdessä kokoontua seurakuntana sinun sanasi ääreen. Kiitos, Herra, valtavasta etuoikeudesta. Saamme ihan rauhassa kokoontua. Ja Herra, kiitos, että meillä on Pyhä Henki täällä meidän kanssamme, ja Herra, kiitos, että sinä avaat sanasi ja tahdot puhua meille jokaiselle. Kiitos, Herra, että siunaat myöskin niitä, jotka seurakuntalaisia, jotka eivät ole jaksaneet lähteä tänne mukaan
ole heidän kanssaan, anna heidän saada kokea, että sinä heitä virvoitat ja virkistät siellä kotona. Herra, siunaa jokaista, joka tässä tilaisuudessa palvelee, Herra, lauluin ja sanassa ja eri tehtävissä. Herra, auta, että voimme olla sinun johdatuksessasi. Ja Herra, myöskin siunaamme ystäväseurakuntaamme, Even Israel-seurakuntaa siellä Israelissa. Näet vaikean tilanteen siellä heidän elämässään. Pyydämme sinun varjelustasi ja siunaustasi seurakunnalle ja koko tuolle maalle. Jeesuksen nimessä, aamen. Otan psalmista 119 jakeen 105. Sinun sanasi on minun jalkaini lamppu ja valkeus minun tielläni. David on tämän kirjoittanut silloin, hän oli paimenpoika ja hän kulki siellä ehkä pimeässäkin näitä polkuja ja pimeässä piti olla lamppu, että ei astunut jonnekin rotkoon tai kompastunut kiveen. Ja samanlaisesti tämä on kuva meidän elämästämme. Jumalan sana on meidän elämässämme semmoinen lamppu, josta löydämme viisautta, ohjeita vaellukseemme ja tähän elämäämme. Sen takia jokaisen meistä tulisi lukea Jumalan sanaa henkilökohtaisesti ja jatkuvasti, jotta näkisimme sen oikean tien, mikä on kätkettynä tähän sanaan. Suomessa on nykyään vallalla semmoinen tilanne, että halutaan sana työntää pois kouluissa, ei saa enää Jeesuksesta mainita ja on monia lakeja tehty, jotka ovat sananvastaisia. Ja se on todella huolestuttavaa. Tässä Davidkin kirjoitti tässä samassa psalmissa, jäi 53. Minut valtaa palava vihastus jumalattomien tähden, jotka hylkäävät sinun lakisi. David koki jo tätä samaa, että silloin myöskin hyljättiin tämä Jumalan sana, niin kuin tänäkin päivänä. Ja sen takia erityisesti me, jotka olemme uskossa, meidän tehtävämme on rohkeasti tuoda esille tätä Jumalan sanaa ja pitää esillä. Tuossa psalmissa 119-104 jae vielä. Sinun asetuksistani minä saan ymmärrystä. Me saadaan viisautta, kun me luetaan Raamattua ja olemme viisaita, kun noudatamme niitä ohjeita, mitä sinne Raamattuun on kirjoitettu. Sitten toinen psalmi 19, siitä vielä pari jaetta, 8 ja 9. Herran laki on täydellinen, se virvoittaa sielun. Herran todistus on vahva, se tekee tyhmästä viisaan. Herran asetukset ovat oikeat, ne ilahuttavat sydämen. Herran käskyt ovat selkeät, ne valaisevat silmät. Tässä tuli monia asioita, mitä se sana saa meissä aikaan, ja niitä on paljon enemmän vielä. Voitaisiin etsiä täältä Raamatusta asioita, mitä sana saa aikaan. Sanotaan, että se virvoittaa sielun. Joskus omassa elämässä, kun vuosia sitten oli semmoista hyvin masentavaa aikaa, niin tuntui aamulla, kun heräsi, ettei jaksa nousta ylös, niin otin tavaksi lukea noita psalmeja ja ihmeellistä, miten niiden psalmien kautta sai semmoisen virvoituksen, että sai niin kuin aivan uuden innon lähteä siihen päivään. Ja se jatkui tosiaan pidemmän aikaa silloin. Ja täällä myös sanottiin, että ilahuttavat, Jumalan sana ilahduttaa sydämen. Sitäkin me ollaan varmasti jokainen koettu, miten on saatu riemuita sanan ääressä, kun löydetään sieltä jotakin paikkoja, jotka siunaavat ja puhuttelevat meitä. Ja tässä oli, että
Herran laki on täydellinen tässä alussa. Sinne Raamatun sanaan sisältyy se evankeliumi ja se täydellinen Jumalan suunnitelma, mikä kulkee sieltä Raamatun alusta sinne loppuun asti. Ja siellä tulee selkeästi esille se, miksi Jeesus tuli tänne alas ja valmisti meille pelastukseen. Aamen. Sitten jatkamme yhteisellä laululla. Laulu 363. Laula matkalainen Korpimaan. Ja keräämme rahalahjan seurakunnan työtä varten tämän laulun aikana. Ja tämän laulun jälkeen Perttu tulee laulamaan, Perttu Matliin tulee laulamaan kaksi laulua. Ja sitten Pertun laulujen jälkeen pastorimme Vesa Leinonen tulee pitämään puheen. Ja puheen jälkeen Perttu jälleen tulee laulamaan. Laula matkalainen Korpimaan, laula vaikka synkkä taival vaan. Laula vaikka polku kaitaisin, täällä sullekin. Laula yksinäinen matkamies, laula, laula Herra johtaa ties. Vastaa vielä huokauksiin, kerran sullekin. Laula, vaikka on murheen musta yö, yössä loistaa toivon tähtivyö. Yössä helkky kannel kauniimmin, hiljaa sullekin. Laula matkalainen Korpimaan, laula kunniaksi kuninkaan, kun hän laulu mielen kallihin antoi sullekin. Laula, laula kunnes saavutaan rantaa, mille soiton laulun maan. Siellä enkelkuoro kirkkaammin laulaa sullekin.
kantaa, minun kuormani uuvuttavaa. Kukaan toinen ei ymmärtä voisi sitä, mitä en sanoiksi saa. Siunattua sunnuntaipäivää ja Jumalan rauhaa. Kiitoksia alkusanoista ja näistä lauluista. Meitä rohkaistiin luottamaan pyhiin kirjoituksiin, jotka meille on annettu ohjeeksi tällä elämän tiellä. Terveisiä Sastamalasta, siellä oli Satakunnan helluntaiseurakuntien vastuunkantajien päivä. Eilen meitä oli täältä Harjavallasta siellä muutama mukana ja keittiöväillekin tiedoksi, että täällä Harjavallassa on sitten vastaava päivä 16. marraskuuta. Eli vastuunkantajat kokoontuvat tänne silloin lauantaina. Tänään on taiton päivä, ja kyllä tämän aiheen käsittelyssä sitä taitoa tarvittaisiinkin. Olen varoittanut tästä saarnan aiheesta jo etukäteen kokouksessa, kuukausijulkaisussa ja lehdessä, että tietäisit olla poissa. Aika monta teitä kuitenkin on tänne tullut paikalle. Minä toivon, että tämä on turvallinen tila ja pystyn käsittelemään tätä aihetta rakkaudellisesti ja sävyisesti, mutta silti totuudellisesti ja raamatullisesti.
Minä tulen tässä saarnassa käyttämään lukuisia kertoja sanoja, joita en yleensä saarnoissa kovin paljon käytä, enkä varsinkaan silloin, jos on lapsia paikalla. Nämä sanat löytyvät kuitenkin Raamatusta, ne kuuluvat tähän aiheeseen, ja sen tähden teidän tulee ymmärtää, että niitä sanoja tässä käytetään lukuisia kertoja. Sinä voit olla ihan turvallisella mielellä, tämä on turvallinen tila. Jos sinä olet uskossa Jeesukseen Kristukseen ja seuraat häntä, ei sinulla ole mitään hätää. Ei ole mitään kadotustuomiota niille, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa. Ja mitä tulee sinun pelastumattomiin omaisiisi, heidätkin sinä voit jättää rukouksin Jumalan armollisiin käsiin. Jumala voi tehdä paljon hyvää heidän elämässään. Tämän saarnan tarkoituksena ei ole traumatisoida ketään, ei aiheuttaa sielunhoidollisia haasteita eikä muuta vastaavaa, mutta kertoa aiheesta, joka ei Raamatussa ole marginaalinen, vaan joka kulkee halki pyhän kirjan. Tässä on myöskin se idea, että tämä striimataan ja laitetaan YouTubeen. Toivottavasti se saa siellä myös olla. Joku saattaa tätä saarnaa joskus katsoa ja ehkä ajatella, missä minä vietän iankaikkisuuteni. Me olemme nimittäin aika lailla suurten asioiden äärellä tänään. Me katsomme ihan ikuisuuteen saakka. Ja mitä tulee tähän raskaaseen aiheeseen helatorstaina, minä tasapainotan puhumalla taivaan ihanuudesta. Pelastusarmeijan johtaja William Booth on elämänsä lopulla tietämämme mukaan saanut tällaisen profetian. 1900-luvun suurin vaara tulee olemaan uskonto ilman pyhää henkeä, kristityt ilman Kristusta, anteeksi anto ilman katumusta, pelastus ilman uudesti syntymistä, politiikka ilman Jumalaa ja taivas ilman helvettiä. Sanotaan, ettei helvetistä pitäisi puhua, ellei itke. No minä itken sisäänpäin, sillä kyllä se aihe sen verran vakava on. Seuraavaa pidetään Charlie Peacein sanomana. Hän oli murhasta tuomittu, odotteli hirttotuomiotaan ja hän on sanonut Leedsin vankilapapille seuraavasti. Sir, mikäli uskoisin siihen, mihin te ja Jumalan seurakunta sanotte uskovanne, vaikka Englanti olisi peitetty lasin siruilla rannikolta rannikolle, kävelisin sen yli, tarpeen tulle vaikka nelin kontin, ja näkisin sen maksaman vaivan, mikäli pystyisin pelastamaan yhdenkin sielun tuon kaltaisesta ikuisesta helvetistä. Kirkko. Lopeta tuo nolo mielistely ja uhkaile meitä taas helvetin lieskoilla. Näin sanoi toimittaja Tuomas Enbuske Kotimaa-lehdessä 16.11.2018. Enbusken mukaan kirkko ottaa kantaa maallisiin asioihin, kuten pakolaisiin, homoihin, heteroihin ja flow-festivaaleihin. Mutta kirkon pitäisi saarnata taivaasta ja helvetistä. Kuopion hiippakunnan piispa Jari Jolkkonen sanoo Kotimaa-lehdessä 28.3.2017. Raamatun helvettipuhe sisältää ruutia, joka haastaa meidät terveellä tavalla. Jolkkonen toteaa, ettei hän törmää puheeseen helvetistä seurakuntien elämässä juuri lainkaan. Hän ei myöskään kaipaa tätä puhetta nykyistä enempää. Helvetin asettaminen julistuksen keskiöön kertoo väärästä opista, tällaisen julistajan mieli on sairastunut.
Jeesuksen opetuksen ytimessä oli Jumalan valtakunta, toteaa piispa Jolkkonen. Toisaalta täydellinen vaikeneminen asiasta on piispan mukaan sekin ongelmallista. Vaikenemalla sivuutetaan itselle kiusalliset ja vaikeat Raamatun kohdat. Uudessa testamentissa juuri Jeesus näyttää puhuvan helvetistä kaikkein eniten. Jeesuksen puheet kadotuksesta ovat esillä myös kirkkovuoden teksteissä, esimerkiksi tuomiosunnuntaina, seitsemäntenä sunnuntaina helluntaista ja Mikkelin päivän tekstissä. Lapsille Jolkkonen ei puhuisi helvetistä mitään, vaan puhuisi Jeesuksen hyvyydestä. Helvetistä pitäisi puhua ongelman ratkaisusta käsin, Jolkkonen toteaa. Tässä meillä oli kahden yhteiskunnallisestikin tunnetun henkilön arvioita helvetistä. Tuomas Embuske on entinen kiihkeä ateisti, joka on kääntynyt nyt uskomaan Jumalaan. Satuin katsomaan, mitä tulee perjantai-dokkarista pari päivää sitten. Ja sieltä tuli juuri tästä aiheesta, josta minä olin suunnitellut puhuvani. Siellä haastateltiin muun muassa erästä Lilja-nimistä nuorta naista, josta sanottiin, hän ei halua helvettiin. Jari Jolkkonen on puolestaan tunnettu pitkän linjan kirkollinen vaikuttaja, kuten todettu, Kuopion hiippakunnan piispa. Minä en muista, olenko minä koskaan puhunut seurakunnalle kokonaista saarnaa tästä aiheesta. Olen siitä monta kertaa puheissani maininnut, olen herätyskokouksissa julistanut tästä aiheesta, mutta en muista, olenko koskaan puhunut tästä seurakunnalle. Minä en tiedä, oletko sinä koskaan kuullut kokonaista saarnaa tästä aiheesta. No tänään kuulet sellaisen saarnan. On pakko todeta, että puhe helvetistä ei ole millään tavalla muodikasta tämän päivän yhteiskunnassa eikä edes seurakunnassa. Kysymys ei ole nyt siitä, mitä luterilaisessa kirkossa puhutaan, sehän ei kuulu minulle. Mutta kysymys on siitä, mitä yleensä ottaen kristillisessä kentässä puhutaan. Tänä päivänä tätä kyseistä sanaa kuulee paljon useammin kirosanana kouluissa tai työmailla kuin saarnastuolista tai puhujapulpetista. Se on vain jäänyt taka-alalle. Joitakin aikoja sitten olin Pirkanmaalla puhujamatkalla. Olin aterialla erässä kodissa ja tämäkin asia tuli siellä esille. Kerroin, että aion kotiseurakunnassani puhua helvetistä. He sanoivat, että no, sinä voit aina syyttää Jeesusta siitä, koska hänhän puhui paljon tästä aiheesta. Minulla on vastuu, ei ainoastaan ihmisten edessä. Minulla on vastuu Jumalan edessä. En minä voi vaieta sellaisista asioista, joista Raamattu ei vaikene. Eräs henkilö sanoi, että hän haluaa tulla kuulemaan, mikä on minun helvettikäsitykseni. Minä en tiedä, mitä sinä odotat tältä saarnalta. Mikä on sinun käsityksesi tästä asiasta? Mutta minä koetan Raamatulla perustellen puhua tästä tärkeästä teemasta. Tiedätkö, että keskiajan ihminen eli helvetin pelossa? Saarnat pidettiin latinaksi, Raamattu oli latinaksi, he eivät ymmärtäneet Raamatusta mitään, he eivät välttämättä ymmärtäneet Jumalan palveluksestakaan mitään, mutta he olivat hyvin tietoisia helvetistä. Minkä tähden? Siksi, että jokaisessa kirkossa oli seinillä ja katossa freskoja, jotka kuvasivat ikuista kadotusta. Ne olivat aina visuaalisesti muistuttamassa, että tällainenkin vaihtoehto on olemassa, jos ei seuraa Herraa Jeesusta. Myöhemmin tuli Danten jumalainen näytelmä,
jossa kuljetaan läpi kiirastuleen. Minä en siis usko kiirastuleen, mutta siinä kuljettiin sen ajan maailmassa läpi kiirastuleen ikuisuuteen. Ja ihmisillä oli eräänlainen pelko iankaikkisesta kadotuksesta. Me emme uskovaisenakaan voi lähteä sille tielle, että minä ahdistun tästä aiheesta niin valtavan paljon, että minun täytyy syöksyä tuonne kaduille ja kertoa ihmisille, että jos et sinä usko Jeesukseen, niin sinä voit mennä vaikka huomenna iankaikkiseen kadotukseen. Tämän päivän ihmiset nauraisivat sille, he vähättelisivät sitä, emmekä me pääsisi asiassa eteenpäin, sillä ei tämä ole se jutun juoni. Se on Jumalan rakkaus, evankeliumin ilosanoma, mutta on hyvä joskus muistuttaa, että kaksi päämäärää on olemassa ja täällä ajassa tehdään ne valinnat. Me emme voi kantaa yli voimiemme käyvää huolta pelastumattomien ihmisten ikuisuusosasta. Minkä tähden? No siksi, että Jumala on se, joka antaa etsikkoajan. Jumala on se, joka kutsuu pelastukseen. Ei kukaan tule Jeesuksen tykö, ellei isä vedä. Et sinä voi pelastaa ketään. Eli älä sinä ota silti taakkaa tästä asiasta harteillesi, että minun pitäisi pelastaa tämä maailma tai edes lähipiirin ihmiset. Et sinä siihen pysty. Mutta sinä voit jättää heidät Jumalan käsin, rukoilla heidän puolestaan ja tarvittaessa välittää heille evankeliumia ja osoittaa sitä Jumalan rakkautta. Ei tuomiota, vaan rakkautta, koska on vielä armon aika. Jumala kutsuu ja Jumala etsii. Monet ajattelevat, että se helvetti on täällä maan päällä. Tällaista kuulee tänä päivänä paljon. Tämä on vaivan paikka. No kyllähän se totta on, että tämä maapallo on monelle tällainen vaivan paikka. Täällä on tuskaa, täällä on kärsimystä, täällä on ahdistusta. Usein ihminen omasta syystään kärsii. Mutta Raamatun mukaan helvetti ei ole täällä maan päällä, vaan se on ajanrajan tuolla puolen. Me kuulemme kaikenlaisia tarinoita ja juttuja siitä, miten jossain Siperiassa porataan 14 kilometriä maankuoren sisään ja sitten kuullaan kauheita huutoja ja valituksia. En minä sellaisiin usko. Maan keskipisteessä on 6000 asteen kuumuus, kukahan muuten senkin on mitannut. Joten tietysti voisi joku ajatella, että siellä sitten on se tuonella, kun Raamattu sanoo, että mennään elävältä tuonellaan, suistutaan maan uumeniin. Mutta en usko siihen. Moni ihminen kuvittelee, että helvetti on maan päällä, mutta se ei pidä paikkaansa. Sitä seuraa katkera pettymys. Moni ihminen saattoi ennen olla uskossa helvetin pelosta. Kyllähän sekin parempi motiivi on, kun ei motiivia ollenkaan, mutta et sinä voi kuitenkaan oikeasti olla uskossa vain helvetin pelosta. Sinun täytyy olla uskossa Jumalan hyvyyden ja rakkauden tähden. Siksi, että Jeesus antoi kaiken sinun edestäsi. Hän on kärsinyt helvetin meidän puolestamme, ei kuolemansa jälkeen jossain tuonelassa, vaan elossa ollessaan, tajuissaan ollessaan, ristillä. Siellä hän koki sen muutaman tunnin aikana, kuten pitkäperjantaina saarnasin, kaiken helvetin tuskan, henkensä, sielunsa ja ruumiinsa puolesta. Hän maistoi kuoleman kipuja, ettei meidän tarvitsisi maistaa niitä. Kristuksen opin alkeisiin, joista puhutaan hebrealaiskirjan 6. luvussa, kuuluu muun muassa kuolleiden ylösnousemus ja iankaikkinen tuomio. Iankaikkista tuomiota seuraa rangaistus, aivan kuten maallisessa elämässä. Uskon tunnustuksessa me sanomme, on tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Minä haluan puhua tästä aiheesta senkin tähden, että kerran minä seison Jumalani edessä.
Hän voi kysyä minulta, miksi et sinä koskaan pitänyt edes yhtä saarnaa saarnatoimesi aikana helvetistä, kun minäkin puhuin siitä maan päällä ollessani. Vanhassa testamentissa opetus kadotuksesta on varsin vähäistä. Siellä puhutaan hebrean kielen käsitteistä Sheol ja Geber. Geber tarkoittaa hautaa, jonne ruumis laitetaan, kun ihminen kuolee. Sheol tarkoittaa pois nukkuneiden ihmisten asuinsijaa. Eli ruumiittomien henkien asuinpaikkaa, jotka odottavat ylösnousemusta. Se on tuonela. Ja kun puhutaan siitä tuonelan toisesta, eli siitä huonommasta osasta, joku on joskus sanonut, että se on niin kuin keskiöinen rautatieaseman odotushalli. Ja sieltä ei lähde yhtään junaa ennen aamua. Siellä odotellaan. Se on välitila, jossa ihminen, pois nukkunut ihminen, odottaa tulevaa. Vanha testamentti ei puhu kadotuksesta paljoakaan, mutta kyllä se sentään jotain puhuu. Muistan, kuinka kauan sitten olimme jossain kokouksessa, ja eräs ystäväni sanoi minulle yhtäkkiä siinä istuessamme, että vanha testamentti ei muuten puhu kadotuksesta mitään. Ja silloin minä otin esille Jesajan kirjan luvun 30 ja jakeen 33. Sillä aikoja sitten on polttopaikka valmistettu, kuninkaallekin se on varattu, syvä ja leveä on sen liesi, tulta ja polttopuita paljon, Herran henkäys kuin tulikivi virta sytyttää sen. Jotkut teologit ajattelevat, että tässä puhutaan nyt Assyrin kuninkaasta, jolle valmistetaan sinne maalliseen Jerusalemiin polttopaikka ja siellä sitten hänet ja monet muut käristetään. Se voi olla yksi selitys, mutta minusta tässä puhutaan nyt paljon syvällisemmästä asiasta. Aikoja sitten on polttopaikka valmistettu. Kuka sen on valmistanut? Ja Herran henkäys kuin tulikivivirta sytyttää sen. Sitä ei sytytetä tulitikuilla, eikä tuluksilla, eikä hieromalla kahta kapulaa vastakkain, vaan Herran henkäys sytyttää sen. On muistettava, että iankaikkinen kadotus on täysin Jumalan vallassa ja hallinnassa. Se ei ole paikka, jossa sielun vihollinen hallitsee ja jossa hän kiusaa ihmisiä. Se ei ole sellainen paikka. Sielun vihollinen ei ole kadotuksen herra. Hän on siellä itse tulevina päivinä vankina ja kokee sitä samaa kohtaloa kuin monet muut. Koska hän on kaikkein pahin, hänen rangaistuksensa on tietysti kaikkein suurin. Minä näen tässä näkymän ikuisuuteen. Ja tässä pari lukua myöhemmin, luku 33 ja 14 sanoo näin. Syntiset Sionissa peljästyvät, vavistusvaltaa jumalattomat. Kuka meistä voi asua kuluttavassa tulessa, kuka asua iankaikkisessa hehkussa? Siinä puhutaan iankaikkisesta tulesta. Ja Danielin kirjan luvussa 12 on vielä yksi aika terävä maininta. Siellä puhutaan ylösnousemuksesta ja sanotaan, että monet maan tomussa makaavista nousevat. Toiset iankaikkiseen elämään, toiset häpeään ja iankaikkiseen kauhistukseen. Siis ajattelen nyt tätä, nousta iankaikkiseen elämään, mikä mahtava kohtalo. Mutta nousta häpeään ja ikuiseen kauhistukseen. Raamattu sanoi, että on ylösnousemus sekä vanhurskasten että vääräin. Me emme millään voi väistää sitä ja se on myös uskon tunnustuksessa. Vanha testamentti opettaa kadotuksesta, opettaa tuonelasta, opettaa ajanrajan takaisesta elämästä, mutta suhteellisen vähäisesti. Se on siellä
usvan, se on sumuverhon takana. Kun me tulemme Uuteen testamenttiin, tämä kuva alkaa kirkastua, sillä Jeesus kirkasti sen ja kaikki apostolit puhuvat enemmän tai vähemmän tästä tärkeästä aiheesta. Joku on laskenut, että Uusi testamentti mainitsee kadotuksen 162 kertaa. Tähän sisältyvät siis kaikki maininnat sen eri muodoissaan. 162 mainintaa ikuisesta kadotuksesta, perikadosta, niin kuin jossain kohtaa sanotaan. Jeesus todellakin puhui tästä paljon. Hän ei karttanut aihetta. Tunnettu liberaali teologia Heikki Raisanen sanoi, että Jeesus pelotteli ihmisiä kadotuksella. Mitä sinä ajattelet? Pelotteliko Jeesus? Uhkailiko hän? Vai halusiko hän varoittaa jostain sellaisesta, jonka hän tiesi olevan todellisuutta? Halusiko hän varoittaa kuulijoitaan, että sellainen paikka on olemassa? Pitääkö meidän ottaa Herran Jeesuksen puheet vakavasti? Sillä hän puhui monia kertoja tästä aiheesta. Erässä yhteydessä hän sanoi, että on ansainnut helvetin tulen. Tiedätkö, että helvetti ansaitaan? Ihminen ansaitsee sen. Kun me katsomme tämän maailman pahuutta ja kun me ajattelemme, miten paljon pahaa ihminen saa tässä maailmassa aikaan, niin voisimmeko me kuvitella, että ihmistä ei odottaisi rangaistus? Voimmeko me ajatella, että ne natsit, jotka pakenivat aikoinaan Argentiinaan, tai ne Hamasin taistelijat, jotka eivät vielä ole saaneet ajallista rangaistusta hyökättyään Israelia ja tehtyään kauheita tekoja, pääsisivät kuin koira veräjästä? Että heidät vain toivotettaisiin avosylin tervetulleeksi taivaaseen, ilman Jeesusta, ilman uskoa, ilman pelastusta. Tuskinpa kukaan oikeuden tajulla varustettu ihminen ajattelisi, että ei tällaisia ihmisiä pidä ajan rajan takana rangaista. Kaikki pitää vain antaa anteeksi ja unohtaa, vaikka ei edes pyydettäisi anteeksi. Helvetti ansaitaan. Ihminen ansaitsee sen pahoilla teoillaan ja sillä, että hylkää Kristuksen tarjoaman pelastuskutsun. Miksi Jumala veisi taivaaseen ihmisiä, jotka koko maan päällisen elämänsä aikana ovat taistelleet taivaaseen pääsemistä vastaan? Ja ovat naureskelleet, että minäpä tässä olen menossa helvettiin, siellä on paljon tuttuja, kyllä siellä pärjää. 1979 australialainen heavy rock-yhtye AC/DC teki laulun Highway to Hell, pikatie helvettiin. Vitsaillaan tällaisilla asioilla, mutta entäs, jos ne kerran tulevatkin kiven kovina todellisuuksina vastaan, kyllä siinä on nauro kaukana. Kyllä on katkera pettymys tulossa. Näillä aiheilla ei koskaan pidä laskea leikkiä. Kadotus ansaitaan, mutta taivasta ei voi ansaita. Sinä et voi ansaita taivasta, mutta Jeesus on ansainnut sen sinulle. Tämä on turvallinen tila, jos sinä olet Jeesuksen oma, sinun asiasi ovat hyvin. Heikkonakin vaeltajana, kun seuraat Kristusta loppuun asti, sinä pääset perille. Niillä, jotka luopuvat Kristuksesta, on vähän enemmän ongelmia ikuisen tulevaisuutensa kanssa. Kannattaa pysyä Jeesuksen yhteydessä. Minä en puhu leikkiä. Minä puhun kuoleman vakavista asioista. Siis minä puhun niin vakavista asioista, ettei tämän vakavimmista asioista voi enää puhua. Katsokaahan, me emme peruuta ikuisuudesta enää takaisin maan päälle korjaamaan asioita. Ei ole mitään peruutusvaihdetta. Menneisyydessä ei muutu mikään, niin kuin Timo Soini hiljattain sanoi. Siellä ei muutu mikään. Kristus on ansainnut meille taivaan. Syntinen ihminen saa palkan tekojensa mukaan. Raamattu sanoo, että synnin palkka on kuolema, eli todellakin kysymys on ansioista. Jumalalla on oikeus ja Jumalalla on valta tuomita ihmiset. Ihmiset itse asiassa
ansaitsevat tuomion. Taivaaseen ei pääse mitään epäpyhää eikä ketään kauhistusten tekijää. Jeesus puhui helvetistä 22 kertaa. 11 kertaa hän puhui Haadeksesta eli tuonelasta ja toiset 11 kertaa hän puhui Gehennasta eli kadotuksesta. Ne ovat kaksi eri asiaa. Tuonela on se esikartano, kadotus on se lopullinen päätepiste, loppusijoituspaikka. Sieltä ei kukaan enää karkaa mihinkään. Jeesuksen niin sanottujen Gehenna-puheiden taustalla oli kuuluisa Ben Hinnomin laakso. Siitä tulee tuo sana Gehenna. Tämä laakso sijaitsi Jerusalemin lounaisella puolella. Se oli hyvin syvä rotko. Se oli niin syvä, että sieltä kyllä näki kaupungin, mutta sieltä kaupungista ei voinut nähdä sen rotkon syvimpiin kohtiin. Auringon valo ei koskaan paistanut sinne syvimpiin kohtiin. Vanhassa testamentissa Ben Hinnomin laaksoa käytettiin kaatopaikkana. En tiedä kuinka kauan sitä käytettiin, mutta ehkä siitä saakka, kun Jerusalemissa on ollut enemmän asukkaita, sitä muodostui kaatopaikka. Jyrkät kallioseinämät pitivät ne hajut sisällään ja sinne kipattiin kaikki jätteet. Joidenkin kuninkaitten, muun muassa pahan Manassen aikana, sinne heitettiin myöskin ihmisuhreja. Siellä uhrattiin ihmisiä, siitä tuli murhalaakso, eli Toofetin laakso. Se oli kauhea paikka, siellä tapahtui hirveitä asioita. Jumalattomat kuninkaat palvelivat Moolokia. Ja aina sinne heitettiin jätteet ja sinne heitettiin kuolleiden ihmisten ruumiita. Siinä tapauksessa, että heidät voitiin heittää sinne. Yleensähän juutalaiset kunniallisesti hautasivat vainajansa, mutta oli aina niitä, jotka myös heitettiin sinne Ben Hinnomin rotkoon. Jerusalemin muurissa oli lantaportti. Se oli siellä eteläisellä sivustalla. Siitä lantaportista kirjaimellisesti heitettiin kaikki roska ja kaikki saasta alas sinne Ben Hinnomin rotkoon. Siellä paloi jatkuva tuli, se poltti kaiken mitä siellä oli, ja madot hoitivat kompostoituvan jätteen. Siellä oli koko ajan tällainen prosessi käynnissä. Ne ristiinnaulitut, joita ei voitu kunniallisesti haudata, heitettiin myöskin sinne Ben Hinnomin laaksoon. Ja on arveltu, että kun Juudas hirtti itsensä, se tapahtui juuri siellä lantaportin reunamilla. Köysikään ei jaksanut pidellä Juudasta, jonka syntitaakka oli niin raskas. Hän syöksyi sinne alas. Hän meni omaan paikkaansa. Hän syöksyi Gehennaan. Pitkät ajat tämä Ben Hinnomin laakso oli tällaisessa käytössä. Vielä vuonna 1961 sinne heitettiin jätteitä. Siellä paloi tuli ja siellä oli eräänlainen kompostipaikka. Mutta sitten tapahtui jotain. Siitä tehtiin puisto. Puisto, jossa rakastavaiset tänä päivänä kulkevat ja romantiikka kukkii. Ei ole enää tätä Ben Hinnomin laaksoa siinä merkityksessä, kuin se oli satojen ja satojen vuosien ajan. Jotkut ihmiset, muun muassa Jehovan todistajat, ajattelevat, että kun Jeesus puhui siitä, että mato ei kuole eikä tuli sammu, niin hän puhui siitä Ben Hinnomin laaksosta eikä mistään muusta. Tämä on tällainen turvallinen väistöliike. Ajatellaan, että ei ole kadotusta, ei ole helvettiä. Sielut vain lakkaavat olemasta, kun ne kuolevat. Jeesus ei kuitenkaan puhunut Ben Hinnomin laaksosta. Tässä käytetään tällaista analogiaa. Hän viittaa Ben Hinnomin laaksoon, mutta hän opettaa, että on olemassa toinen paikka, on olemassa pahempi paikka, jossa todella palaa ikuinen tuli ja jossa mato ei koskaan kuole.
Nämä ovat tällaisia minun ymmärtääkseni vertauskuvallisempia ilmauksia, sillä eihän tuli ja mato voi viihtyä samassa paikassa ainakaan siinä merkityksessä, että ne olisivat yhdessä toimimassa. Penhinnomilaaksossa se tietysti onnistui, koska siellä oli toisella suunnalla kompostoituvaa jätettä ja toisella sitten palavaa jätettä. En osaa sanoa, pystyykö tuli polttamaan henkiolentoa, joka on saanut ylösnousemusruumiin. En pysty sanomaan sitä. Tarkoittaako se tuli täysin kirjaimellista tulta, mutta sen minä tiedän, että kadotus on vaivan paikka. Siellä on itku ja hammasten kiristys. Taivaassa pyyhitään kaikki kyyneleet, mutta kadotuksessa on itku ja hammasten kiristys. Sieltä puuttuu Jumalan läsnäolo. Minäkin olen monta kertaa saarnoissani sanonut, että siellä ollaan erossa Jumalasta. Se on kyllä totta. Mutta ei se ole koko totuus, sillä onhan syntinen ihminen erossa Jumalassa täällä maailmassakin. Kysymys on jostain suuremmasta. Se on vaivan paikka. Se on hengellisen kuoleman paikka. Se on sosiaalisen autiuden paikka. Ei siellä keskustella kavereiden kanssa eikä pidetä hauskaa eikä juhlita, niin kuin jotkut sanovat. Ei. Se on ihan toisenlaiset olosuhteet. Kaikella voimallaan Jeesus ja kaikella voimallaan pyhä kirja varoittaa iankaikkisesta kadotuksesta. Se kertoo meille, että se ei ole kiva paikka. Se ei ole kiva paikka. Onko helvetti ikuinen? Muistan, kun olin yläasteikäisenä ensimmäisessä niin sanotussa etsikkoajan tilassa. Se oli sitä rippikouluaikaa tai niillä nurkilla. Ja minä muistan vieläkin sen, kuinka minä eräänä yönä heräsin ja minä sanoin unessani, onko helvetissä iankaikkinen vaiva? En tiedä, mistä sellainen ajatus tuli minun mieleeni, mutta kun ne kerran tahdosta riippumatta pyörivät etsikkoajassa olevan nuorukaisen mielessä. Kai se jostain sieltä tuli, onko helvetissä iankaikkinen vaiva. Se pani ajattelemaan, se pani pelkäämään, minä olen matkalla väärään paikkaan. Helvetin iankaikkisuudesta on monenlaisia käsityksiä. Tämä on kai se suurin ongelma. Jatkuuko se loppumattomiin? Uusi testamentti käyttää tässä yhteydessä kreikan kielistä ilmausta eistus aionaston aionon. Se tarkoittaa aikakausista aikakausiin. Siis halki aikakausien jatkuu. Se ei vielä tarkoita, etteikö sillä voisi olla päätepistettä. Ja jotkut ajattelevatkin, että no se loppuu eräänä päivänä, mikä helpotus. Minustakin olisi mahtavaa kertoa teille, että kadotus loppuu kerran, se puretaan. Sitä ei ole enää ja kaikki sielut päästetään sieltä vapauteen, taivaan kirkkauteen ja ihanuuteen. Olisi mahtavaa sanoa, että Jumala eräänä päivänä peruuttaa kaiken, tai että Jumala sanoisi ikuisuudessa, minä vain pelottelin teitä, ei täällä mitään kadotusta olekaan. Ei. Minä en voi sanoa teille näin, koska Raamattu ei anna tällaisille ajatuksille mitään tukea. Raamattu puhuu kadotuksesta iankaikkisena paikkana. Nämä menevät pois. Iankaikkiseen elämään ja nämä toiset menevät pois iankaikkiseen rangaistukseen. Sama sana iankaikkinen. Itse asiassa Jumalan sana käyttää tätä sanaa iankaikkinen puhuessaan Jumalan iankaikkisuudesta yhtä hyvin kuin puhuessaan kadotuksen iankaikkisuudesta. Eli jos Jumala on iankaikkinen, silloin taivas on iankaikkinen ja silloin kadotuskin on iankaikkinen. On hyvin kaukaa haettu ajatus, että vaikka se kadotus olisi iankaikkinen, sieltä joskus päästäisiin pois.
kannattaa varautua siihen. Ja sanon tämän sille, joka joskus kuuntelee tätä YouTubea eikä ole uskossa. Kannattaa varautua siihen, että sieltä ei pääse pois. Se on iankaikkinen. Se tuntuu meistä käsittämättömältä, mutta monet Raamatun kohdat tukevat tätä ajatusta. Helvettiä ei ole vielä otettu käyttöön. Kuolleet ovat jumalattomana kuolleet ovat tuonelassa odottelemassa. Helvetti otetaan käyttöön viimeisen tuomion jälkeen. Siitä puhutaan ilmestyskirjan luvussa 20. Siellä puhutaan tulisesta järvestä, johon heitetään jopa kuolema ja tuonela. Tuntuu erikoiselta, että tällaiset ei-persoonalliset asiat heitetään tuliseen järveen. Joskus 1930-luvulla Suomessa tehtiin elokuva, jonka nimenä oli ja alla oli tulinen järvi. Se on aika pelottava nimi. Pistää ajattelemaan, pistää miettimään. En osaa sanoa, miten tuo aihe liittyi elokuvaan, mutta otsikko on aika sokeraava. Alla oli tulinen järvi. Raamattu ei siis lupaa meille, että kadotus päättyy joskus. Meillä ei ole oikeutta odottaa, että se loppuu kerran. Se tuntuu niin vaikealta ajatella, se tuntuu niin käsittämättömältä ajatella. Melkein yhtä vaikealta kuin ajatella taaksepäin, että Jumala on aina ollut, aina ollut, aina ollut hänellä ikuisuudessa. Helvetti on rangaistus. Nämä menevät pois iankaikkiseen rangaistukseen. Syy on se, että ei ole uskottu Jeesukseen eikä seurattu häntä. On jopa taisteltu Jumalaa ja taivasta vastaan. Jotkut ajattelevat, että kun Jumala on rakkauden Jumala, eikö hän voisi päästää kaikkia taivaaseen? Ei kai nyt rakkauden ja armon ja laupeuden Jumala voi tuomita ihmisiä kadotukseen? Oletko koskaan kuullut Raamatun puhuvan Jumalan vihasta, jopa karitsan vihasta? No sä et varmaan koskaan ole nähnyt luonnossa vihaista karitsaa, mutta Jeesus on karitsa, joka tuntee myös vihaa. Ja lopulta kun ihmiset eivät käänny hänen puoleensa, hänellä on oikeus tuomita heidät. Jumala on oikeudenmukainen, hän ei koskaan tingi piiruakaan oikeudenmukaisuudestaan, ei edes rakkautensa kustannuksella. Hänen oikeudenmukaisuutensa vaatii häntä tuomitsemaan ne, jotka kuolevat synneissänsä, eivätkä ole ottaneet vastaan pelastusta. Tämä tuomio on täysin oikeudenmukainen kaikille. On myös muistettava, että se ei ole sama kaikille. Siinä on asteeroja. Toinen saa kovemman tuomion kuin toinen. Toista rangaistaan monilla lyönneillä, toista vain muutamilla lyönneillä. Kukin tuomitaan tekojensa mukaan. Jumala on täysin oikeudenmukainen. Me ihmiset niin mielellämme sanoisimme, että Jumalan pitää olla tuollainen ja tuollainen ja tuollainen. Että hän ei voi toimia noin. Minä sanon, hän on Jumala. Hän toimii niin kuin hän toimii. Me emme voi sanoa hänelle, että et sinä voi olla tuollainen. Tässä kirjassa, jonka hän antanut ihmiskunnalle, hän varoittaa. Kukaan ei voi sanoa, etteikö Jumala olisi puhunut. Nauttiiko Jumala ihmisten rankaisemisesta? Nauttiiko hän siitä, että hän saa heittää ihmisiä iankaikkiseen kadotukseen? Onko hän sadisti? Ei. Ei todellakaan. Hän ei nauti siitä. Ensinnäkin helvetti tehtiin paholaiselle ja hänen enkelijoukoilleen. Siellä Matteuksen evankeliumissa 25 sanotaan tämä selvästi. Se on valmistettu perkeleelle ja hänen enkeleilleen. Sitä ei edes tehty alun perin ihmistä varten. Mutta ne, jotka seuraavat tässä elämässä paholaista, menevät hänen perässään ikuiseen rangaistukseen. Se on niin yksinkertaista.
Matteuksen evankeliumin luvussa 18 jakeessa 14 Jeesus sanoo, hän ei halua, että yksikään näistä pienistä joutuu kadotukseen. Hän ei halua, että yksikään heistä joutuu kadotukseen. Toinen Pietarin kirje, 3. luku, jae 9, sanotaan, että hän tahtoo kaikkien ihmisten pelastuvan. Ja Johanneksen evankeliumin 3. luvussa jakeessa 16 puhutaan, kuinka hän on maailmaa rakastanut, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Ajattele, ettei yksikään, joka häneen uskoo. Ja vielä Hesekielin kirjan luvussa 18 ja jakeessa 23 puhutaan samasta asiasta. Hän ei halua jumalattoman kuolemaa. Hän lähetti poikansa pelastaakseen meidät, hän teki kaiken. Ja voimme vielä kysyä, miksi hän sitten tuomitsee? Siksi, että ei ole tehty parannusta. Siksi, että hän on oikeudenmukainen. Siksi, että on hyljätty hänen poikansa tarjoama pelastus. Voiko kadotusta paeta? Luetaanpa Matteus 23:33. Te käärmeet, te kyykäärmeitten sikiöt, kuinka te pääsisitte helvetin tuomiota pakoon? Jeesus puhuu fariseuksille, ulkokultaisille ihmisille, jotka vastustivat häntä kaikin voimin ja lopulta tappoivat hänet. Kuinka te pääsisitte helvetin tuomiota pakoon? Onko ihmisellä mahdollisuus päästä tuomiota pakoon? Nyt tulee ilouutinen. Nyt tulee evankeliumi. Se on mahdollista. Jumala on valmistanut meille pelastustien. Sinä olet varmaan nähnyt tuolla liikenteessä kulkiessasi pelastustiekylttejä. Pelastustiehän on erikseen liikennemerkein merkitty väylä, jonka kautta hälytysajoneuvot pääsevät lähelle rakennusta pelastamaan ihmisen. Katso, pelastustie. Ja Jumala on tehnyt ihmiselle pelastustien. Ihmisen ei tarvitse mennä ihan kaikkiseen kadotukseen. Se tie on kyllä kaita. Se tie on kapea. Se on kapea polku. Se on ahdas portti. Mutta sitä pitkin pääsee turvallisesti tämän maailman halki ja välttää ihan kaikkisen kadotuksen. Jos sinä olet tänään uskossa Jeesukseen ja sinähän olet uskossa häneen, sinä olet hänen omansa, sinä voit kiittää Herraa Jeesusta, että sinä olet löytänyt tämän pelastusreitin. Se on turvallinen tie. Se vie kotiin Jumalan taivaaseen. Mieti hetki tätä. Kun olet uskossa Jeesukseen, sinun ei tarvitse mennä iankaikkiseen helvettiin. Iso asia, eikö totta? Pidä kiinni Jeesuksesta, älä luovu hänestä. Meillä on ainoa pakotie, se on avattu Kristuksessa. Ja ellei tämä pakotie ihmiselle kelpaa, ei ole mitään muuta tarjolla. Ei ole mitään muuta tarjolla. Jumala rakastaa suurintakin syntistä. Hän antaa armon ajan. Sitä ei saa käyttää väärin. Jumala tahtoo varata ihmiselle vain parasta. Hän haluaa varata ihmiselle taivaan. Ja tästä taivaasta minä tulen puhumaan, jos Jumala suo, helatorstaina kello 11. Taivas on yhtä ihana kuin helvetti on kauhea. Rukoilemme. Ja kuten sanoin, meidän ei tarvitse tuntea pelkoa tässä tilanteessa. Meidän ei tarvitse tuntea ahdistusta. Meidän elämämme on suurissa käsissä ja Kristus vie jokaisen omansa perille. Kysymys on vain siitä, haluammeko me seurata häntä ja antaa elämämme hänelle. Ja tässä varmaan voimme toinen toisiamme muistaa ja rukouksiin on mahdollisuus myös alttarille, jos joku sellaista kaipaa. Mutta haluaako joku tässä kädennostolla ilmaista jotain tarvetta rukoukseen? Täällä on ystäviä, jotka tarvitsevat
ja Jumala näkee teidän kätenne ja tuntee teidät. Herra Jeesus, me kiitämme siitä, että sinä tulit tähän maailmaan. Sinä annoit itsesi niin täydellisenä, niin ikuisena uhrina kuin vain voi antaa. Sinä annoit sitä varten, että joka ainoa, joka sinuun uskoo, pelastuisi. Herra, jos tätä lähetystä joskus katselee joku ihminen, joka ei ole uskossa sinuun, niin anna se armo, että hän löytää tien sinun yhteyteesi. Että hän saa tunnustaa sinulle syntinsä, ilmaista uskonsa ja lähteä seuraamaan sinua. Kiitos siitä, että sinä kutsut tänä päivänä. Sinä kutsut tänä päivänä. Kuka kuulee sinun äänesi, kuka vastaanottaa evankeliumin, kuka haluaa pelastua ikuiselta kadotukselta. Me kiitämme siitä, että sinä olet sen mahdollistanut. Ei sinun olisi tarvinnut, mutta niin paljon sinä rakastit maailmaa, että annoit poikasi, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi. Siunaa jokaista, joka nosti kätensä, Herra. Sinä näet, mitä sydämellä on. Me ajattelemme usein omaisiamme, Herra. Sinä olet voimallinen ilmestymään heidän elämässään, vaikka viimeisillä hetkillä sinä voit viedä heidät taivaan iloon. Kiitos siitä, että siunaat omaisiamme, siunaat meidän asioitamme, vastaat meidän rukouksiimme, johdatat elämäämme. Herra, kiitos, että sinä olet kanssamme tulevina päivinä. Anna meidän tuntea iloa, koska usko on iloa, se on ilo sanomaa. Kiitos Herra sinulle siitä, että sinä olet meidät kutsunut elämään ja kirjoittanut nimemme elämän kirjaan. Siunaa meitä, siunaa tulevat päivät, siunaa alkava viikko. Johdata ja auta kaikessa nimessäsi. Aamen.
Laulamme tässä vielä yhdessä laulu 617, kun on matkani määrä käyty. Ja tämän laulun aikana voit tulla tänne eteen, jos haluat, että kanssasi rukoillaan. Täällä on pastori ja vanhemmistoa ja rukouspalvelijoita, jotka voivat olla sinua palvelemassa. Muuten sitten lopetamme tähän lauluun. Kiitos kaikille ja siunausta tulevaan viikkoon. Matkani määrä käyty, ilta joutunut, uuden aamun koiton silmäin aukeaa. Silloin Jeesus on mua vastaan riemuin saapunut, tervetulleeksi mun kotiin toivottaa. Hänet haavoistansa tunnen, jotka tähteni Golgatalla sai. Hänet haavoistansa tunnen, jotka tähteni Golgatalla sai. Eipä riemua sanoin kenkään kertoella voi, kun mä vapahtajan rakkaan nähdä saan. Silloin armoan rakkauttaan kiitos virsi soi, kun hän johti minut rauhan valkamaan. Hänet haavoistansa tunnen, jotka tähteni Golgatalla sai. Hänet haavoistansa tunnen, jotka tähteni Golgatalla sai. Monet ystävät täältä menneet mua odottaa, selvän muistan kun he jättivät tän maan. Tervetulleeksi he, niin he minut toivottaa, mutta Jeesukseen mä ensin katson vaan. Hänet haavoistansa tunnen, jotka tähteni Golgatalla sai. Hänet haavoistansa tunnen, jotka tähteni Golgatalla sai. Kautta porttien hohtavaisten pyhän kaupunkiin ohjaa Jeesus minut joukkoon juhlivaan. Joka ääristä maiden ompi koottu taivaisiin, mutta Jeesukseen mä ensin katson vaan. Hänet haavoistansa tunnen, jotka tähteni Golgatalla sai. Hänet haavoistansa tunnen, jotka tähteni Golgatalla sai.